tunnelmaa, kun kukaan ei puhu ja hiljaisuutta kuunnellaan. Te jutu kasas pitäminen on työtä, onneks onni on myötä vielä. Ruokapöydässä joulutunnelmaa, kun kukaan ei puhu ja hiljaisuutta kuunnellaan. Te jutu kasas pitäminen on työtä, onneks onni on myötä. Keittiössä totuuden tervetuoksu marinoidaan, tavallista aliarvioidaan. Erikoista laihdutuslihaa pannulla voissa, kokki haluu ryppyvoitel vanhuuden poistaa. Pöytä on katettu, ei puhu kukaan, eli kaikki sujuu ihan etiketin mukaan. Kaikki aina hyvin, kuha ei kysytä, ja surevalle tungetaan huuleen hymyä. Pitäis näyttää perhevalokuvilta, ja sit kun ollaan yhdessä katsotaan elokuvia. Vaikenemisen taito on taidetta, kun puhutaan pinnat puhtaiksi valheilla. Mut sisällön löyhkä on vastenmielinen, niin suuria säröjä et lapsetkin ties ne. Pinna-alla kupli eikä kattilas vaan, ja se paine kasvaa kasvamistaan. Ruokapöydässä joulutunnelmaa, kun kukaan ei puhu ja hiljaisuutta kuunnellaan. Te jutu kasas pitäminen on työtä, onneks onni on myötä vielä. Ruokapöydässä joulutunnelmaa, kun kukaan ei puhu ja hiljaisuutta kuunnellaan. Te jutu kasas pitäminen on työtä, onneks onni on myötä. Faija piilottanut flindoja kolkkii, rommipullo ensiapu laukus takakonttiin. Perhe ei huomaa raamatun takaa korkkia, silloin jemmoi ympäri koko tonttia. Ja mutsi dikkaa korui hilleri turkkei ja kenkii, mut eniten silloin pilleri purkei. Ne täyttää vessan peilikaapit, lääkekäyttö on ollut aina jonkin verran maanista. Teini tytär raapii ranteensa punaseks, kun annetaan TV:s munailla valtakunnalle. Ei tainnut mennä niin hyvin se Idols esiintyminen, alkoi unelmien vesittyminen. Isoveli valvoo öisin keskittyneen, ties faijan pulloist, joten se etsi yhdet. Möi ylihinnalla alaikäisille, sai jauhot pussiin ja hiipi ikkunasta pitäjille. Ruokapöydässä joulutunnelmaa, kun kukaan ei puhu ja hiljaisuutta kuunnellaan. Te jutu kasas pitäminen on työtä, onneks onni on myötä vielä. Ruokapöydässä joulutunnelmaa, kun kukaan ei puhu ja hiljaisuutta kuunnellaan. Te jutu kasas pitäminen on työtä, onni oli mukana, mutta alkaa olla myöhään. Veljen ilta oli loppu jo, kohtalo johon muiden vaikea tottua. Ekon kohotukseen vastas vääriä äijiä, jotka säästi luotinsa mäiskisen päiviltä. Systeeri himas itkee, tuli soitto kytiltä, syvimmät pahoittelut kun kuoleman ajoitus oli aatto. Saanko nähdä veljeni, tytär kysyy, johon äiti shokissa vastaa. Henkisesti liian raskaassa tilanteessa, isä ottaa vessasta piilosta pulloja mutkan tutkalla viinasta kliimaksis. Mikä tipahti käytävällä, makaa lattial kotieläin jäykkänä. Nyt takapihal kuoppa ja koira hautaust, sit naapuri kuuli vielä 3 laukausta. Tää tarina oli fiktiivinen, mut sen sanoma on tosi. Totta voi puhua kuuleviin korviin, mut tää oli yksi kuuro koti. Ai.